Saamaan teillä täytyy maksimaalisesti hyödyntää ja lyödä raiteille. Korostettakoon vielä, että raiteille. Se, että kun se akkutähde on keskellä raidetta, se ei auta pohjapanssaria vähän raapia ja silloin kun se on uran vieressä, niin sekään ei valitettavasti auta sen koneen etenemistä pätkänkään vertaa, että raiteidessa nimenomaan hakattava ja siinä ensimmäisen tärkeää on, että kuljettaja, hakkuukoneen kuljettaja, niin se hyvin tekee ja jolloin ajokonemies kiittää kyllä motomiestä, että on hyvä hakkuu tehnyt. No, meillä on nyt arvoisa yleisö ja kaikki on ammattilaisia täällä paikalla käytännössä katsoen, niin meillä on ensi kertaa Suomessa ja muuallakin maailmassa nähtävillä nyt siis korjuuketju, joka molemmat on telasysteemeillä pehmeillemaalle kehitetty. Eli tuo 810 tela moto ja sitten tämä nyt ensiesittelyssä oleva Bockhoppen. eli Kalle, kuinka monta ketjua me tarvitsisi Suomeen tällaista, että rupeisi tapahtumaan? Näkyisin sulta, että paljonko sä puuta haluat koota heikosti kantavilta mailta, että siitä riippuvaa. Otetaan vaikka semmoinen 8-9 miljoonaa. No, mä heitin hatusta. Jossain harvennuksilla on liikkeellä, niin tuommoinen ketju, niin harvennuksen tai joku 30 000 volttia vuodessa korjaa, niin siitä voi alkaa laskemaan, että monta ketjua tarvitettiin Savotoilla. Se on ihan iso luku. Sitä useampi 100 näköjään tarvitaan joo, että ei se ihan